Heippa ja tervetuloa mun kanavalle. Mä oon täällä tänään mun ystävän Santerin kanssa. Terve! Santeri on Britanniasta suoraan lentänyt tänne tätä videoa varten. Santeri on tosi kiireinen, mutta mä oon tosi iloinen, että me saatiin buukattua tää hetki. Valtteri pakotti mut tulee tänne, sen piti jättää Rihannan meikkaaminen tällä kertaa väliin, mut... Vähän hyvän tekeväisiä. Joo, vähän charity. Tänään Santeri, meikkiartisti, tekee mulle Luke. Koska mä oon aina halunnut nähdä Valterin niinku semmosena niinku... Full beat. Niin, vähän niinku Patrick Starr tai Jeffree Star tai Manny Emia, koska susta ei saa niinku tehtyä tyttöä. Niin. Lähdenkö se sulla niinku nää? Joo, mä susta ajan nyt pois, kun niissä menee puoli vuotta kasvaa niin. Takas. Mä oon aina halunnut nähdä niinku semmosen niinku full glam. Joo. Silleen niinku hakataan. Kyllä. Eiköhän vaan aloiteta. Joo. Mä teen silleen, miten mä teen niinku itseni. Joo. Koska meillä on silleen samanlainen ihotyyppi, tuolla niinku rasvanen paska. Kyllä. Tää on mun uusi lemppari, L'Oreal Infallible Total Cover. Et jos olette ulkomailla tai jos saatte jostain eBaystä tai Amazonista, tää on oikeesti tosi hyvää. Et esimerkiksi just Nikki tutorialis käyttää. Mm-hmm. Mä oon hirveen kovana. Ei, se on ihan vaan. Ois mä otat tukasta? Joo, voi. Pysyy paikallaan tänässä. Kyllä näiskitään. Mä sanon aina asiakkaille, kaikille asiakkaille, että jos sattuu, niin sitten pitää sanoa turvasana. Beauty is pain. Mulla on oikeesti kakkupohja. Niinku aina, et mä laitan ihan joo, se on vaan hyvä. Et sä niinku ihan sitten räjähtänyt tää oikein. Ei se haittaa, se on ihan muutenkin räjähtänyt. Sulla on pienempi naama kuin mulla musta tuntuu, koska niinku mä laitoin saman verran mitä mulle ja tätä nyt jää niinku liikaa tähän. Mutta mun menee kuule tohon kaulaan peittoon ihan roimasti. Mua ei ikin kukaan muu meikannu. Ei vai? Ei. Enro on joskus laittanut, että se jotain mun naamaa niinku vuosia sitten. Milloin se on meikata muita? Niitti voi tehdä levittää myös silleen helppo, kun se on länsilaki. Että se on niinku maalaisvaan seinää, mutta sitten kun alkaa niinku kontouri ja luomivärit on tosi hankala, koska on tottunut niinku omaan silmän muotoon. Joo. On tosi hankalaa silleen, mutta sitten kun on niinku vähän aikaa tehnyt ja sitten oppii sen toisen. Niin... kasvan. Niin. Ja sitten se on niinku helpompaa. Aha, täällä onkin tyhjää. Mm-hmm. Sinne vaan. Sä oot viides ihminen, ketä. Mm-hmm. Eikö siis anteeksi, siis tää on niinku viides tuhannes. Joo. Santerihan Rihannan niinku oma meikkaaja. Joo. Et mä oon just tullut tuolta musiikkivideon kuvauksissa. Joo. Mä kuvaan DJ Khaledille uutta musiikkivideoa. No you wanna see me naked. En mä ois jaksanut lähteä. Mut sit mä ajattelin, no kerranko sitä eletään, et jolo. Niinpä. Et vois lähtee. Joo. Sä oot kuitenkin enemmän palkkaa kuin Rihanna. Mm. Meillähän ei tota Rihannan kanssa hirveet hyvät välitoa. Et mä olen Rihannan publicistin kanssa sitten ollaan tehty tää sopimus, kun en oikein Rihannasta. Joo. No ihmisenä se on vähän raskas. Pysykö tekee näin? Joo. Tää on ihan sika tämmönen niinku tasainen. Haluatko sä lisää peittelyyttä? Tähän tulee kyllä vielä concealer ja sitten niinku extra coverage. Musta tuntuu, että tää on nyt aika tosi hyvä. Sitten laitetaan Collection Lasting Perfection 16-hour concealer. Sävyssä One Fair. Ja tää on oikeesti niinku tykki. Mä ostin tän randomisti vastaan lentokentältä kerran. Paljon tää maksaa about? 4 puntaa, 39. Ja tätä ei siis saa Suomesta valitettavasti. Ei saa Suomesta, mutta jos veette ulkomaille tai uskon, että jossain Amazonissa tai jossain, niin myydään tätä, koska tää on oikeesti niin kuin sikaa hyvää. Että just toi Valtteri ottaa niin tuliaisiksi. Tuo on tosi peittävä, jos ette oikein sellas niin kuin ekstra peittoa. Joo, just niin kuin halpaa. Mm. Mä katsoin, missä se on tossa. Niitä joo, Susanna pitäis vähän lisää täyttää. Mm. Mä näen, jos mä näytän, kun mulla on näin paljon concealeria. Ei tossa ois paljon. Laita ittoa silleen heti. Tip! Yks hyvä tip. Tosi monet, kun ne laittaa tän under eye concealer, ne laittaa sen ihan tänne. Mut sit se ei ole liikaa. Mä just ite niinku laitan tän alle, ja sit kun mä tapauttan, niin sit mä niinku... Oh, sori. Aina. Sit mä niinku siirrän sen tohon niinku silmän alle, koska sit se kriisaantuu tosi helposti, jos se niinku laittaa siihen niinku ekana. Okei, okay, hyvä tietää. Rahan rohan rahmeen. Ja sitten mä teen silleen, että mä annan nyt niinku tän olla hetken aikaa ja sitten sillä aikaa tähän kulmakarvat. Okei. Onks sulla koskaan ollut Instagram kulmakarvat? Ei, kiitos. Sitten tehdään sulle. Quick check. Looking good. Ja mullahan siis kaikki siveltimet on oikeesti eBay, paitsi mulla on 3 Morphen. Mä yleensä oon käyttänyt nyksin homeidia, mut sitten kun ostin tämän. Nyt on Anastasia. Joo, tää on tosi hankalaa.
mä en koskaan tehdä kyllä kulmakarvoja kenellekään. Tässä on toi päin. No hätä. Niin piksu sun kulma. Joo, alta ja keskeltä jonkun verran päältä. Ja jos sä teet ns. Märkää niin kuin meikkivuoden pohjaa, niin sit kun sä teet siihen päälle kulmakarvat, niin se on helppo sitten pyyhkiä niin sitä ylimääräistä pois. Mä tein nyt silleen, koska sulla on tosi paksu tää kohta, että mä en tehnyt tohon, niin sitten mä toivon, että sitten niin kuin valmiissa tuotoksessa se näyttää siltä, että siinä ei ole kanavia. Mä en ole ihan varma tästä. Sitten tulee ihan hyvä. Tai ja koska mulla on niin paljon tätä karvaa täällä. Niin, että se näyttäisi tyhmältä, jos mä laittaisin siihenkin tätä. Joo, ja mulla on vähän huono muotoiset kulmat tähän. Mm. Nyppiä olemattomia tai liimata. Taisi vaan tehdä kokonaan uudet siihen päälle. Joo, kyllä tää on mun mielestä ihan siinä. Siis on ja varmaan siinä valmiissa jotenkin näyttää paremmalla. Mä laitettiin nyt tommoset karvamodat tohon Valtteriin. Kun mä en osannutkaan tehdä kulmakarvoja, niin laitettiin sut karvamodat. Kyllä näistä olisi oikeesti tullut paremmat, mutta jotenkin me vaan ruvettiin ihan näin. Vaikka me ei nyt totta kai eka liimata ne, koska ne on noin paksut. Niin. Ja sit ois saanut sellaset ehkä vähän niinku hienommat kulmat, koska mulla on tommoset rehottavat paksukaiset. Niin. Musta tulee, että tää on niinku paras mikä voi olla. Joo. Sitten laitetaan tätä pyyderiä. Pyyter. Onks tää liian vahva sulle? Mä voin käyttää toista. Okei. Okay. Koska jotkut ei tykkää niinku tästä yhtään. Eka laitetaan tää crease pois. Mä selitin just Santerille, mikä kriisi mulla on siitä, että me istuttiin vähän niinku väärinpäin. Mm. Mä en tiedä, että huomannut, että mä istun videoissa aina tällä puolella, missä Santeri istuu, koska se on mun parempi puoli. Nyt mä toivon, että mä exposean maailmalle mun rumemman puolen mun kasvoista. Hepe. Mä naamaan rumaa puoli. Mä pitäis istua selkä. Mä pitäis istua selkä poispäin. Ei oo mitään parempaa puolta. Jösses. Jesses, mikä kakku. Ei, mutta toi on aika niinku jotenkin tekee tosi tasaisen. Mm-hmm. Ja siis toi ei siis jää. Ei, mut silleen niinku mä nikkiä. Nyt sun paita menee ihan puuteriin. Mä yritän jotenkin pitää niinku. Se on vaan puuteria. Kauan sä oot Santeri meikannut? Kauan mä oon meikannut. Ehkä joku mä oon Teemun tuntenut niinku melkein 2 vuotta nyt. Ja mä aloin silloin niinku meikkaa, eli ehkä joku niinku vuosi. Mä oon meikannut ehkä vuoden. Ja sä oot nyt jo ihan sitä taitava. Ja mutta oikeesti silleen tosi nopeesti. Harjoittelemaan appi! Kyllä mä oon niinku ns. Treenannut paljon. Joo. Kokeilee uusia juttuja. Rokkeesti koska niin, vaan. Niin. Meikkaatko sä paljon silleen muuten vaan? Jotenkö sä sitä ehkä enemmän ennen? Mä en enää. Nyt mä niinku nyt kun sä ns. Osaat. Luotan itteeni. Jos mä haluan kokeilla jotain uutta, niin sit me sä voit tehdä se vaikka silloin kun sä oot lähes ulos tai jotain. Tai silleen niinku mä oon menossa töihin, jos mulla on paljon aikaa, niin sit mä niinku testaan se sinne. Voi olla sillä alussa, että sä meikkasit sille himas vaan muuten vaan. Joo, tyli iltaisin niinkö, ennen kuin menee tyliin suihkuun ja nukkumaan. Joo. Ahara. Puuterit pois. No nyt on. Ylös. Ihan kuin ei olisi ikinä ollutkaan akne. Mä oon tosi niinkö pikkutarkka. Mä katon ihan sikaa lähellä aina itteni peilistä, että vielä näytän. Mä en ikin jaksa matchata näitä meikkivoitia, että mä sit lentään nyt tonne kaulaan. Niin joo. Mä yleensä teen bronzerin ennen kontuuria. Mä niinkö laitan sitä aika reippaan aika vielä, mut sit tällaisella niinkö fluffy brushilla. Mm-hmm. Santeri käyttää samaa Rimmelin bronzer, mikä mulla on, koska niin, Santeri kertoo mulle, että se on hyvä. Ja mä oon tykännyt siitä ihan sikan. Joo. Tää on kyllä hyvä, koska tässä ei ole liikaa pigmenttiä. Älä. Ei laita liikaa silleen, koska mikä ei näytä kauheammalta kuin semmonen muuta naama. Joo, ja sit tää on just semmonen, että tää on helppo blendata, että jos mä laitan tälleen, niin sit ei tuu semmonen patch. Joo. Sitten kontuurataan. Contour? Nyksin contour-kivillä, kaikille tuttu. Ottaa, sulla on kyllä pieni ottaa, että sitä ei tarvi hirveesti, mutta laitetaan nyt tänne. Muodon vuoksi. Muodon vuoksi. Näyttää, että on tullut lantsarappella. Jaa. Siellä muiden mammojen seassa. Jep. Konturaksa ikinä ottaa tai nenään? Joo, nenään aina. Ja mä laitan otsas. Yleensä vaan lähinnä bronzeri vähän tonne sivuille. Joo. Nyt mä laitan vielä tämmösen fluffin. Ja sitten blending. Blending is oikeesti key, niinkö kaikessa. Kyllä, kaikessa meikissä. Jep. Sitten tehdään nenä. If you're dying, blend. If you're pregnant, blend. If you're thirsty, blend. If you're horny, blend. Whatever you're doing, blend.
Paitsi tää nenäkontouri ei saa kyllä liikaa blendata, ei, niin. Koska sit tulee muuta nenää. Sitten sharpataan tällä kieltasella. Valoa takaisin. Oh my god! No? Tulipa tiukka tässä. Aha! Se on vähän Snickers. Vähän. Ai ja sit tosi vaikee niinku tota... No on etenkin tää puoli. No joo, näyttää ihan supersiloselta. Full coverage puuteri on oikeesti niinku hyvä, koska sillä voi just korjata. Mm-hmm. Koska yleensä mulla näkyy silti nää kaikki arvet läpi. Nyt lähinnä vaan nää paiseet täällä. Noin. Se on ihan hyvä. Hyvä. Jos toisella puolella on vähän liikaa, niin miten sit pääsee eroon? Laittakaa toisellekin puolelle vähän enemmän, niin sitten on molemmin puolilla. Tää on niinkö pohja. Ja sit tähän aletaan niinkö rakentaa. Haluatko sä tämmöset aranssia koskaan? Vaikka. Joo. Mä en oikein käyttänyt blush. No haluatko sitten semmoista, mikä näkyvis niinkö pinkkiä? No ehkä me laitetaan vähän tommos naturaalimpaassa silmä, eikä semmonen kultainen. Niin... Totta, pinkki vois olla vähän liikaa. Tähän käy tämmöset Poundlandin sukia, että maksoi yhden punnan. Mm. Mutta tää on oikeesti niinkö perfect. Ja tää oli Primarkin blush. Joo. Tämä maksaa 1,50€. 3€. Blushit. Blush-kompa. Kyllä. Joo. Nyt tulee vähän semmoista lämpöä hehkua. Meikki voi peittää jo kaiken punaisuuden. Niin. Mutta sitten kun laittaa vähän punaisuutta takaisin, sit se luo semmoinen illuusia, että ei sulla olisi paljon meikkiä. Niin, älä. Ja sitten täällä voidaan laittaa tehdä silmiä. Tässä nyt sitten halusit. Mulla on tää mun lempparibrändi, eli Julius Place. Mulla on näitä 3 palettia. Näissä on kivoja värejä. Eiks nää aika edullisiakin? Joo, siis siihen nähden kuin laadukkaita. Nää on noin 20 per paletti, et joo. Ne on ne Suomen hintoihin kyllä tosi edullisia. Joo. Koska ne on vielä dollareissa, eli se on vielä vähemmän euroissa. Joo. Et niinkö ei oo oikeesti paha. Ja sit kun niillä on kans kaikki koodeja. With the code Nikki, you can save some cash on the checkout. Ding! Mitä me mietittiin, että mä voitaisin tänään tehdä mulle jotain semmoista kultaista. Meidänkin. Joo. Semmoinen golden goddess. Mm. Eka otetaan tämmöstä transition shade. Elikkä tota, ota nyt mun pitää examine sun luomet. Laita silmät kiinni ja sitten avaan ne. Ja sitten ei saa nostaa kulmia. Eli okay. Niinkään. Näin. Joo, naturally. Mitä tapahtuu, jos nostaa kulmat? Sitten, jos sulla on koko meikin ajan kulmat ylhäällä, sit se näyttää niinku tässä hyvältä. Joo. Ja sit kun sä lasket, koska et saa kuitenkaan noin koko aika, niin. Sit sä lasket ja sit se droppaa ja sit tota siis voi näyttää hassulta. Joo. Sit se näyttää hyvältä, tai siis oikeesti tämmöset, että niinku ihan smooth. Joo. Ja sun kulmakarat oikeesti niinku harraa. Se on varmaan kun ne on niin paksut ja sit kun niistä vahvistaa vielä, niin näyttää extra niinku in your face. Tässä Elfin blush paletissa, eli tää on poskipunaa, niin tässä on kiva tämmönen vähän samaa sävyä kuin toi poskipunaa, mitä laitettiin. Mutta tota vähän niinkö tummempi, niin sitten tätä laitetaan tohon. Valtteri on silleen niinku, vaikka silmät on niinkö auki, niin on silleen niinkö isot silmät. Mm-hmm. Mut sitten tota, tää kuitenkin tää väli, mikä tässä on, niin on loppujen lopuksi aika pieni, niinkö miehillä yleensäkin on. Joo. Katsotaan suoraan. Koska se kans kannattaa muistaa, tai silleen niinkö, ei pelkästään meikkaa silmä kiinni, vaan silmä auki. Että se näyttää sitten silmä auki niinkö hyvältä. Kenen videot mä katsoin, mut sit mä luin, että just, että kun laittaa alas, niin se tota feminisoi tosi paljon. Mun mielestä muutenkin luomiväreissä näyttää niinku aina kivoimmalta, kun laittaa tohon alaa. Mm. Tai totta kai kaikki esimerkiksi semmosen super niinku neutral look, ei välttämättä. Mut mun mielestä niinku se tuo niin yhteen. Paljon lisää, joo. Noin. Perfect. Sitten tota, tummentaa itse asiassa vielä tota Outer V. Näyttää sitä. Näyttää. Tää on vielä täältä vähän tämmöisellä tota off-musta, mutta ei kuitenkaan musta. Koska sitten kun laittaa tätä, ja sitten kun me tehdään sulle liner, niin se tuo sen sitten niinku yhteen. Joo. Tää on oikeesti tosi hyvä. Mä oon tyttö nyt. Pojat ei voi käyttää meikkiä. Ei vihdoin. Tämä on kaikki yllätyksiä, mutta siis käytän näitä vaahtomuovi-applikaattoreita. Oikeesti? Joo, koska näillä oikeesti niinku tiedätkö sormella jaa. Saa ihan hyvän. Tää oikeesti niinku imitoi sormea. Absolutely stunning! Hyvä pointti. Että älkää heittäkö niitä roskiin, kun tulee paletin mukana. Niinku Laura Lee aina paiskaa ne heti pois. You know what we do with this? Tsss!
laittaa sen pois. We already know what I'm gonna do with this. Get out of here. Disrespectful. Oh, se shimmeri kyllä niinku luo tän niinku luukin. Se kyllä on aina. Mä sanon aina silleen, että vois laittaa vähän shimmeriin. Uuu! Iso kiva näkö. On. Toi kyllä sopii ihan sairaan hyvin tohon toi sävy. Mm. Sitten laitetaan siihen jotain vähän musta vaaleampaa. Tuohon keskelle. Niin tulee vähän 3-dimensional. Kulmakarvojen päällä. Yeah. Sitä ei oikein poppaa tuolla. Sitten laitan inner corner. Inner corner highlight. Kyllä tääkin tekee just tossa keskellä tota luomea niin oikeesti tosi paljon. Sitten on shimmerit paikallaan, sitten vielä vähän blend. Jaas! Jaas! Sitten... Valmis! Valmis! Heippa! Sitten katsotte. Moi moi! Mua nyt aloittaa tää liner, koska se voi olla tosi pilalle. Tai sitten se voi olla sitä. Mä yritän aloittaa silleen niinkö... Gentle. Joo. Mä teen sillä tavalla. Nyt mä taas käytän collection-merkin tätä felt tip liner. Mä teen silleen, tää ei oo hirveän musta, mut koska mä en osaa tällä nyksin liquid linerilla, en osaa tehdä niinkö niin tarkkaa. Tää tussilla on niin helppo tehdä se frame. Sitten tolla niinkö täytetään se. Joo. Nyt jännittää. Onko se häiriön näköinen? Mitä sä katsot? Ei, mä vaan ihan tuijottaa. Mä vaan silleen, että... Mä en tuijottaa. Mä tajun just, että mä olen tyttö. Janne ja Teemu tuli tänne häiritsemään. Tää viihdearvo nyt lapsi. Mikä on musta ja sätkii nurkassa? Jäten sätkissä. Ai nyt ei saa oikeesti naurattaa tolle, kun tehdään eyelinereita. Amazing. Sitten laitetaan ripset. Onko sulla koskaan ollut ripsiä? Ei mun mielestä. Haluatko sä itse laittaa ripsi väliin, että me tehdään sua silmään? Sillä ei niinkään tarvitse niinkään paljon. Shit. Mitäköhän tästäkin tulee? Onko sä laittanut ripsiä väliin? On joskus, mut mä en sotke. Sos. Last time! Mitä laittaa silmät silleen kiinni. Okei. Okay. Kiinni. Ei tarvitse katsoa ylös. Siis kiinni vaan. Kiinni vaan. Joo. Onks mä nyt tyttö? Joo. Aika se näyttää hyvältä. Oikeesti? Joo. Itse tuntuu hassulta. Tuntuuks ripset aina täältä? Joo. Tuntuuks ne semmoset ylimääräiseltä hassulta? Joo. Oh my god! Sitä pitää vielä blendata vähän tähän sun omaa ripsirajaa. Siis nää tuntuu ihan sikahassuilta. Joo vai? Ja ne näkyy tossa sellasen hattuna. Nää siis Island Dramatic 202. Mä en no nää on kyllä dramatic. Ne on kyllä niinkä osuu niinkä kulmakarvoihin. Älä. You want drama? You got it. Sexy drama? You got it. Oh, maybe it's Maybelline. Mä tykkään sikan tästä, miltä mun niinku silmän alus näyttää tää iho. Se ei ikinä oo noin hyvä. Ja sitten voidaan tässä vaiheessa, kun ne kuivuu, niin miettiä silleen huulet. Mulla on tätä. Joo. Sitten mulla on myös jotain niinku ihan tämmöset pinkkiä, sitten on ruskeata tätä. Mikä sun mielestä tähän sopis? No kun se on tommonen tosi punainen ja niinku lämmin. Tää on niinku tää, mikä mulla on nytte. Joo. Pitäisikö laittaa twin look? Joo. Vaihdan sitä. Mä laitan tätä pensselillä, niin ei sitten tarttu se mun kläppejä, klamydia ja sefille sitten. Kun nehän tarttuu huulipunaisesti. Niin tarttuu. Et olkaa lapset varmaisia. Onko sulla huulias vai? Mä laitan. Otetaan sitä vähän pois. Koska jos on liikaa ja sitten jos laittaa niinku liquid lipstick, se ei sitten tarttu. Eikä kuivu. Ja sitä vaan niinku rentää. Onko sä käynyt valkaisen hampain? Mä oon käyttänyt pari kertaa sellaisia liuskoja.
Crestin painaa. Joo. Se on kyllä hyvä painaa. Onko se kahden? Ei. Meidän limu on kyllä. Lady. Kuulet on niinku tosi vaikea tehdä. Varmasti. Jotenkin liquid lipstick. Varsinkin jos ei tee ton natural huulun mukaan, vai jos on rajaa. Näistä highlightteista. Haluatko Anastasia? Kerran tää Anastasian Glow Kit sävyssä Sun Dipped. Sun Dipped. Ja sitten täällä laitan noita kahta sävyä. Mä yleensä käytän niinku kahta sävyä, mä laitan eka tämmöstä niinku tummempaa tämmöisellä isolla sudilla. Joo. Sitten mennään niinku aivan laajalle alueelle. Vähän niinku kiiltua takaisin ja sitten laitetaan tämmöisellä toisella sunilla. Sitten tämmöstä vähän vaaleampaa ja sit sitä laitetaan vaan niinku näin. Täällä kynsillä saa sitten nää natural ripset blendattua näihin tekoripsiin. Sitten laitetaan ripsiväriä tuohon alas. No niin, nyt on moment Noniin. Of truth. That's my girl. Oikeesti näyttää ihan sika hyvältä, niinku tää on hyvin tehty. Mitä mieltä te ootte? Oikeesti tosi hyvä. Niin on. Oikeesti. Mun mielestä tää on oikeesti hyvä. Yes, yes, Gaga, you look so good. Eiköhän lähetä ulos. Kuka tää kommentoi sitä sun IDDSin lukkeä? Joo, se on ihan liikaa ollut transeen kanssa. Siinä on henkiä. Hi girl! Mennään johonkin, niin se tuu tolle. Mutta tässä on tämän finished look. Kiitos Santeri, kun tulit tekemään sen. Ole hyvä. Ja tehdä tänään. Kyllä. Sitten vaan book appointment kaikki siellä. Mä laitan laskun nyt postissa. Joo, laita. Joo, okei. Okay, puhutaan sit myöhemmin. Muistat, että siihen tulee sit se alvi. Joo. Se 2000. Niin, et mulla jää sit 10 käteen. Joo, joo. Nytten suunnatkaa tuolta kuvauksesta Santerin kanavalle, nimittäin me kuvattiin sinne myös meikkiaiheiden video. Näette sitten siellä, että mikä se oli. Jee! Kyllä. Ja muistakaa myös tilata meidän molempien kanavat ja seurata meitä kaikkialla somessa, jos kiinnostaa. Koska mä haluan olla julkis. Kiitos ihan sikäinen kyllä tässä videon ja moi moi! Heippa!